että jos me katsotaan Keski-Euroopan viisausperinteitä Saksassa tai Hollannissa tai jopa Itä-Euroopassa, niin lisää siihen niin kuin nolla perään, niin saat suurin Tuhat piirtein. vuotta et. Juuri näin, eli me todella pidettiin se pitkään, mutta sitten tämä niin kuin se käytännön funktio, mikä saunalla on ollut, se on sitten mahdollistanut sen, että jopa tämän viisausperinteen niin kuin hiljalleen rapautuessa, niin silti tämä saunan rakennus on pitänyt pintansa. Eli tämä savusaunan monikäyttöisyys, se, että se on tosiaan parantumisen paikka, parantamisen paikka, mutta se on myöskin paikka, missä tehdään ruokaa ja tosiaan niin kuin tämä jopa kliseisesti sanotaan, pestään vaineet ja synnytetään ja näin. Eli se on vaan niin super tärkeää ollut tällaisessa maassa, missä ei ole voinut rakentaa sitä sairaalaverkostoa tai ylipäänsä ulottaa näitä valtiovallan lonkeroita joka paikkaan. Että sulla on se rituaalikeskus, joka on perhepiirissä. Ja tämä perhepiirin niin kuin monikäyttöinen kömmänä, jossa on mustat seinät, on varmaan, niin kuin, mä jäljittäisin itse sen siihen, että tämä on mahdollistanut sen, että sitä katkosta ei tule.